Mika, pitkä päivä takana. Oliko rankka? Oli rankka päivä ja voi sanoa, että niinku on kyllä tosi tyytyväinen, että tässä ollaan vielä pelissä mukana, koska no, sä oot varmaan päivittänyt tuonne foorumille sitä tietoa, että ei ihan niinku helppoa ollut tää päivä. Et eilen valittelin sitä, että se Elkki oli siinä vasemmalla puolella ja olin tyytyväinen, että tähän päivään tuli uusi paikkajako, mutta eikä siinä käynyt niin, että se Elkki pöllähti siihen samalle paikalle. Niin kuin hänen pöytänsä preikasi. Niin, siihen vasemmalle puolelle. Ja ei aikaakaan, kun tuli se Mark Teltseri siihen oikealle puolelle. Mutta niin vaan kävi siinäkin, että jätkillä oli melkein 100 kilon stäkit ja molemmat tippu. Joo. No Elki ei ilmeisesti tämän Jenkki-kaverin peleihin nyt ollut ihan kauhean tyytyväinen, miten se veteli. Joo, siinä oli muutamia hauskoja jakoja. Siinä niinku turnauspokerin huiput törmäs niinku täysin urveloihin. Voi sanoa niinku, että ei varmaan itsekään oikein tajunnut jälkeenpäin, että miten tämä jako nyt oikein meni, mutta Teltseri törmäs 2 kertaa AK:hon. Periaatteessa ihan niinku selvä peli, että tämä nyt oli vaan pakko pelata näin. Ja no hänen mielestä itsestä ainakin, että se oli kyllä helvetin pettynyt myös. Samoin Elkki lähti kyllä aika reipasta askelta niin pois. Joo. Niin kaikki merkit meni sille Jenkille, niin se oli tietysti aikamoinen pettymys. Joo. Se Jenkki ei sen jälkeen kyllä hirveästi enää siinä noussut, että se on varmaan niissä samoissa, mutta se vähän rauhoittui sen jälkeen. Niin, musta tuntuu, että sitä ehkä hetken itsekin hävetti, kun onnistui ne ohjelmat niin näppärästi. Kyllä. Joo. No mites mitä jäi stäkkiä? Mä en yhtään ehtinyt tuossa edes katsoa, että paljon jäi. 71 000. Joo. No se on pikkasen alle keskiarvon. Minkälainen taktiikka nyt pitää huomiseksi sitten laatia? Ei vielä mietitä huomista. Mä joudun tuossa miettimään tätä päivää, koska mähän olin pienimmillään muistaakseni 8000. Et siinä oli niinku sitä epätoivon tunnettakin saattoi hetkittäin niinku tuntea, mutta sitten kun pääsin takaisin 40 suurin piirtein, mä jäin 2 kertaa bluffeista kiinni ja tosi paha paikkaa vielä, että ei oikein päässyt nousemaan millään. Koko ajan niin tuli sellaisia lannistavia riireissuja, mitä toivoisi maksaa niitä. Et koko päivän pyörisin 10 000 40 000 väliä ja se 40 tonnikaan ei ollut missään vaiheessa iso stäkki. No, mutta niin, lopussa tuli vähän nousuus. Nyt lopussa tuli nousuus. Siinä on AK oli tänään kova. Niin, aivan. Se oli päivän käsi. Kellä tahansa se oli tänään AK kädessä, niin se oli kova. Joo. Se piti aina. Joo, kyllä. Piti sullakin. Se piti mullakin. Mä sain tuohon loppuun niitä AK:ta aika montakin itse asiassa. Varmaan 4-5 kertaa, mutta ne parit on vältellyt. Joo. Säästetään niitä huomiseen. Niin, nimenomaan osuvia pareja. Mieluummin vielä yli huomiseen. Niin, kyllä. Sitten tästä vasta isot rahat jaetaan. Joo. No nyt lähdetään tästä lepäilemään ja huomenna pelit jatkuu ja nimenomaan. Toivotaan, että huomenna kun päivä päättyy, niin sitten me voidaan onnitella sua finaalipaikasta. Kyllä. Sillä asenteella. No siihen ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Joo, kiitos. Kiitos.